No niin, päivitys tähän mun ihanaa tonttumökkiin. Niin, tää oli hyvä tää viinikorkki tähän hienoon oveen. Sitten kattokaapas tämmönen matto. Tän mä tein, tai piirsin vaan tohon raidat ja tää on niinku farkkukangasta. Sitten siellä on verhot. Ai vitsi, kun mä saisin valon niin kun tulee täältä päin. Hei, kato. Kesken videon voi tehdä tolleen. No niin. Niin siellä on noi verhot. Eikö se ole ihanat kukkaverhot? Matto. Tähän pitää vielä laittaa joku semmonen, että tää niinku niksahtaa kiinni tähän. Onhan täällä periaatteessa tämmönen, mutta kuitenkin niin siellä on yläkerta. Siellä on jo hieno taulu ja peti ja täälläkin on pieni matto. Noin. Apua, mitä pikkusen nostaa tätä mun kameraa. Vitsi, tää on hyvä tää teline kyllä. Mut joo, tämmönen se nyt on. Sitten me lähdetään kalustaa tätä lisää. Tein tämmösen pöydän. Lala. Se menee tonne. Oho. Ai niin, toi matto nyt on vähän huono. Noin. Ihana kukkapöytä siellä. Oho, ei tää ei toitu enempää. Sitten nämä tuolit. Ihania tuoleja. Oho, vähän on kyllä pieniä. Vähän mun käsi ei mahu tänne. Miten mä voin tehdä tällaisia juttuja, kun mä en edes... Mun käsi ei edes mahu. Pitäisi olla semmoset jotkut pihdit tai jotkut. Tää on tälleen modernisti sisustettu. Ei ole niinku semmosia vanhanaikaisia puutuoleja. Näin. Nyt niillä on tuolit siellä ja... Hei, sit mulla on orkidea tätä multaa, niin tonne takkaa pitää laittaa vähän tätä. Puita pitää olla takassa. Oho, ei se mennyt sinne. Vähän mä en kyllä pääse käsiksi tänne taloon kovin hyvin. Tällä on kyllä varmaan vaikea leikkiä, tonttuleikkejä. Mutta no niin, nyt ne on siellä. Ja... Sitten mä tein tämmösen hienon sohvan. Se sai tämmösen pehmusteenkin tähän. Minnekähän tää menee? Koska mullahan tulee missäs mulla on se? Täällä on sitten näitä halkoja. Siitä tuli tämmönen. Mä kyllä ajattelin, että mä vähän muokkaan tätä vielä. Maalataan sitä vähän sen. Koska tästähän pitää saada täydellisen kaunis tästä jutusta, eikä mikään semmonen kämänen paska. En tiedä, huomasitteko itse sarkasmia, mutta näin niin laitetaan vähän. Näyttääkin sitten enemmän ehkä haloilta, mutta en mä nyt tiedä, auttaako tää mitään. No kyllä se nyt vähän auttaa. Tässä on tonne jotain raitoja tai jotain. Hei, sitten jos tekin alatte tekee tällaisia tonttujuttuja, niin mehän voidaan niinku adoptoida niinku vähän niinku lemmikkieläimiä. Niin näitä voisi niinku adoptoida näitä tonttuja. Ja sitten jos sulla on hyvä koti tarjota niille, niin sitten saa adoptoida. Mutta eihän niitä niinku tietenkään muuten voi adoptoida, ellei sitten
Hetkinen, mutta mihin me nyt laitetaan? Nyt tänne ei mahu enempää. Et meillä on joko nämä halot tai sitten toi puu. Eikö toi puu? Pitäisiköhän tää ottaa hetkeksi nämä tikapuut pois edestä. Tulisikohan nämä halot niin kuin tähän? Vai tulisiko ne tänne? Toivottavasti se maali ei nytten tahri tuolla kaikkea. Aika iso tuli nyt tästä halkohommelista. En mä ihan ajatellut, että se noin paljon vie tilaa. Pitäisiköhän tehdä pienempi versio siitä? No niillä on nyt ihan skitsosti puita. No mutta toisaalta tää näyttää ihan sitten tohon toi sohva. Tuo halkojuttu vie kyllä vähän liikaa tilaa. Ja muutenkin olisihan ne järkevämpi kuivattaa tuon takan päällä, mutta kun mä en nyt tehnyt siihen. Eli mä sit liimailen niitä halkoja niinku tuohon päälle silleen pinoon. Se voisi olla yksi vaihtoehto. Mut joo. Aika täyttähän täällä kyllä on. Joten mulla on niin paljon näitä tonttuja, että teidän pitää kyllä nyt oikeasti tehdä itsekin niille tämmöiset talot, jotta te voitte adoptoida niitä sit multa. Mutta emme voi mihin tahansa kotiin niitä päästää. Noin. Siinä nyt olisi se alakerta. Sitten yläkerta on melkein valmis. Ja sitten sitä paitsi mullahan oli näitä kalusteita, näitä vielä. Noin. Tää pitäisi laittaa jonnekin. Tää tarvii varmaan hyllyn. Oho, no se kaatuu. Joku hyllykköhän tänne pitäisi tehdä, mihin mä saan nämä kalusteet. Mutta nämä kyllä ei pysy ilman liimaa. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun liimata noin kiinni sitten tonne, koska tää on aika... No joo, mutta kuitenkin. Sitten mulla oli mun mielestä toinenkin taulu. Vaikka onhan toi nyt melkein ihan täydellinen taulu, mutta mulla nyt silti on tämmönen toinenkin. Noin. Onko ne vähän vinossa? Noin. Ja... Niin sit mulla oli näitä kalusteita, mitkä ei pysy missään pystyssä. Ja... Sit mä alan tekee varmaan grillipaikkaa näille. Ja... Silleen. Pitäisikö yksi tonttu jo laittaa tänne? Jee! Tervetuloa kotiin! Uuteen kotiin! Jee! Nyt nää on silleen jihuu täällä. Oho, pysyt sä siinä tuolissa. Noin, nää menee kahville nyt heti. Paitsi tää menee kyllä tänne, koska se ei mahu tuohon tuoliin. Mikäs on semmonen kaponen tyyppi, joka mahtuu tähän tuoliin? Oho, se on vähän matala. Matala tuoli. Ai niin, te ette näe. Ups. Vähän oli tyhmä kohta, kun te ette nähnyt. Sori. Sitten nämä kuksat. Tämmöisistä ne juo täällä kahvia. Pöytä kyllä jää vähän ahtaaksi. Mut joo. Tämmönen siitä nyt tuli sitten. Tämmönen. Anteeksi. Ihan mukava. Mukavat oltavathan niillä on. Siis mulle kelpaisi tämmönen kämppä oikein hyvin. Siinä ne juo kahvia ja... Mutta tosiaan, niin tehkää itekin tällaiset talot, niin
voitte sitten adoptoida näitä multa, koska ei nämä mahu kaikki tänne. Mun pitää tehdä lisää taloja. Koska mulla on näitä 24. Kattokaa, tänne mahtuu joku 4, 5. No kyllä tonne yläkertaan me saadaan vielä. Tää tulee pomppimaan tänne sänkyyn. Ai, onpa ihana taulu. Sinä voi haaveilla ja katsoa tuota taulua aina ja unelmoida täällä. Että ne pääsis ottaa kaljaa kanssa. Noin, kyllä ne sinne maatuu sulassa soussa. Niin. Hienoa, hyvä olla. Niin. Kykloppikin on täällä. Jee. Nää on semmosia, nää nukkuu niinku silleen, nää halailee toisiansa aina täällä ja nukkuu ihanasti. Näin. Miettikää, jos teillä olisi tommonen sänky. Siis, mistäköhän tommosen sängyn saisi tehtyä? Mä haluaisin itse tehdä tollasen megasängyn. Mistä saa noin pitkää jouhta tai tollasta? Vai tekisikö mä sen heinästä? Noin. Semmonen se nyt on. Oho. Missä se menee se? Tää on vähän tämmönen... Missä se nyt menee? Tossa. Kyllä sen pitäisi mennä. Kyllä siellä on se koukku, mutta... Nyt se ei meekään. Onko se mennyt jotenkin mutkalla? No joo. Sitten ton mä liimasin tuohon tollasen. Nää ihmiset, ei kun tontut vaan lentelee täällä. Hei, miksei tää mene tänne? Menihän se. Se on jotenkin taittunut. Mutta joo, vähän rimpula. Äsken se mun mielestä oli kyllä parempi. Mitä sille nyt oikein käynyt? Se on jotenkin nyt tullut tuolta jotenkin vammaisesti. Joo. Kaikkea tässä joutuu insinöörijuttuja miettimään, että miten tämmönen ihme kahvakin niin kuin oikein pitäisi tehdä. No joo, mutta kuitenkin, niin katsotaanpas minne tää pitää laittaa sitten. Tää tulee sitten tänne näin. Näin. Ja näin. Siihen tulee niiden koti. Mä teen grillipaikan, mä teen kohta sitten ehkä tohon. Ja laituri pitää tehdä sit silleen kunnolla, että se pysyy tässä jotenkin. Pitää tehdä jalat sille tai joku. Sitten noi pääsee uimaan. Sitten pelastusrengas pitää myöskin, että jos joku ei vielä osaa uida. Mutta tuuletetaan nyt vähän sen, kun... Oho, ne on kaikki kaatunut tonne vaan. Joo. Näin, tämmönen. Kiitos. Hei.